Moikka moi, se on Pakpa. Tänään me ollaan Nipsel, mennään ampuu Miksi mulla mörkö on pilluun. Miten vitus mä heitän paskaa? Heitä paskaa. Jostain näppäimestä. Ihan vitun sama. Hei, sano että siinä on tussari. Ei vittu sinun kanssa paskaa. Mitä tosta sai? Se oli tossa ekstra. Sit sai sen lopetuksen. Okei. Siinä on vittu paskaläjä. Okei. Mä kuulen sen mun takana. Nyt se vittu valoraketti, mä en näe mitään. Liis, voitko mennä nopeampaa? Mennä vaikka tänne suuntaan. Onko sun takana? Luultavasti. Mä en halua katsoa taakseni. Vittu! Näetkö? Ei ristin sielua. Mörkö on vihainen, mä en tykkää. Tuolla on... Oh shit, me ollaan mapin keskellä. Toi iso kuusi on niinku mapin keskusta. Täällä on vittu partikkeleita tää, niin se yleensä merkkaa sitä, että se on jossain aika lähellä. Voi vittu. Ei saatana, se tulee mua vastaan. Jätkä jumalauta pränkkäs mua. Mä luulin, että se on koko aika mun takana. Niin, siellä se volnaa, kun se on kiimainen. Mitä? Mihin meni musiikki? Ahaa, okei. Otei! Otei. Miten se? Voi vittu, mä oon astunut mörön paskaa. Älä! Ei saa raiskata. No turpaa kiinni. Vittu. Mä oon antanut mörön paskaa. Mä hikoilen niinku sikka tällä hetkellä. Palaa alkuun. Joo. Se on vähän vaikeeta, kun vittu tällainen iso vittu robottiimuri jahtaa mua tällä metässä. Nyt mennään. Nyt rämpää sitä shiftiä niinku et ois ikinä vittu rämpännyt. Voi saatana, mitä helvettiä se pränkkäs mut taas. Täskö se hyhmäpaskan vaikutus lähti nyt? Ja miksi se on vihanen siitä, että mä pöllin se paskapallon? Mä kuulen sen mun oikealla. Hyvin lähellä. Missä näkyy vihreä kasapas? Ei. Paha poika. En nähnyt, mutta kuulin ja mun näyttö alkoi menee tuohon jääpaskaan. Mä oon kulmassa! No, ei saatana! Mene! Vittu läski nipsu. Ei saatana taas! Taas tullut mörön mälli ainoastaan. Terää vittu, teekö se jukettaa sitä? Ei kun mä koitan etsiä täältä sitä spavnia. Voi helvetti kun tää ei kun siis lamppu on näin paskaa. Ei vittu mun ranskalaiset, nonii! Puolet meni lattialle. Onks mörkö natsi vai kommunisti? No niin, mörkö. Mä en tiedä miten tällä ammutaan. Spacebaria. Saatana, se ei kuulu siihen. Tähän olisi niinku auttanut aika paljon se, että mä olisin osannut käyttää noita niinku erivärisiä flareja. Et mä voisin merkata sen spavniin. Ui saatana. Miten se ei kuole vieläkään? Okei. No, sitä ei kiinnosta. Mistä se tulee? Yes! Siitä sait. Hei! Yes! Vau, 20 minuuttia. Miksi toi nipsu näyttää noin tyhmältä? Bro! Jos sä menet tosta vielä alas, ja ton rubin tai spawnin ympäri, mä vittu varma. Tossa. Bro. Post game interview. Saatiin tyhmä! Voi saatana. Kun mä sain sen luumitalon, niin ei saatana. Joo, tommonen. Jätkään kun mörkö rankaisee sua. Ihanaa kun mä heti tässä kättelyssä astun tähän hyhmäpaskaan. Mitä väliä? Ei kun aina saan. Sitä väliä, että nyt tästä tuli vielä vaikeampaa. Mä en tiedä pystyykö mä menemään tätä pakoon. Tälleen, ei vittu mä näen sen. Tää liikkuu ihan saakelin hitaasti. Sinne meni taskupaska. Pitikö sun?
vittu! Voi vittu! Nyt on käyty saatana kaikki hyhmäansat läpi. Jos minulla olisi superase. En tiedä mistä se superaseesta puhuu. Mitä? No niin! Mitä? Sieltä tulee... Ei kun se lähti... Pelkääks se tota? Mitä se tekee? Mä näin et sä menit. Se pelkää tota. What? Tää vittu! Ammu toi ja tää vittu! Ei. Tää on epäreilua. Ei noin saa Mitä sun tehdä. kävi? En mä tiedä, mä sain jonkun rynnäkkökiväärin tai jonkun... Ja sit yhtäkkiä tulee hattivahteja. Vau, kävin takas spawnilla. Kiersit rubinin. Mä sanoin mene vasemmalle! Ammuit valaraketin, nostit tussari. Toi ei ollut tussari. Ja sä menit vasemmalle vähäsen. Mut sitten kun tuli joku pilluansa, tommonen valkoinen kanssa mälliä tohon maahan, niin ei kun lähdetään suoraan takaisin. Oi vittu. Se pränkkäs mua saatana. Se lähti eka pois. Sit siihen tuli näitä pikku minion hattivatti-tattimatteja. Ja sitten se uskalsi tulla. Mä yritän näyttää, että se on tuikimassa sen nenän tuon vitun nipsun peri. Okei, mikä tää generaatio on? Toi on jossain kuopassa toi mun spavni. Yes, löytyi futadildo. Mikä? Oisko semmonen runi, että mä en astu kertaakaan mihinkään Meidän hyhmään? paskaa. Ja mä oon nurkas keke. Se on ohi. Kato nyt tätä terrainia. Koska mä röstän niinku tähän lemmikin. Jos sä koetat silittää sitä, niin sä vaan jäädyt. Okei, no sit mä vittu hakkaan sen. Vittu! Ai niin mähän voisin koittaa nyt ampua sitä. Hei, kato siellä. Hei, kuinka viso rankassa? Shit! Mitä mä teen? Miksi mä ammuin? Tuolla oli vittu hyvä. Vittu! Joo, ammuks sä sitä puuta? Mene. Headshot. Headshot. Ei no okei, toi on ensimmäinen tällä runilla, että on toi sinänsä aika hyvä. Okei, nyt alkaa kramppaan pikkurilli. Ai saatana! Mitä? Vittuun tieltä! Mitä? Let's go! Ei nyt yhden pallon löytäminen täältä metiköstä ole niin vaikeeta. Mutta entä jos Mörkö vaan jukettaisi, jos on oikeesti ollut kuulemaan sen perseessä? Me ollaan nyt mapin keskellä. Voi helveti. Lähtetäänpäs nyt. Mä en osun. Sä et tosiaankaan vittu sit osun. Oh my god, let's go. Tää on semmonen musiikki, että mulle tullaan antaa takaiskuja. Oliko se tuossa 6-7? Kui saatana, tää nyt tästä vielä puuttukin, et astun paskaan. Mene. Läskinipsu. Minipsun läski, napsi. Mene. Mä näen tuolla jonkun valo. Niin, täällä. Vittu. Ota siitä, mä missasin. Voi helveti. Mä hikoilen tällä hetkellä hyvin paljon. Hei! Eiku! Oi helvetti! Saatanan puu. Siitä. Hei. Yes! Haista sinä vittu mörkö. Let's go. Nyt katsotaan tää gameplay. Jakaa tuo! Holy damn! Miten? En mä voi God nähdä damn. sitä, kun se on niin God isot damn. mäet. God Sieltä paskaan astuttiin. Alrighty. Tästä lähdetään nyt johonkin Ota suuntaan. mun joku hirveä pillu mun näytöllä. Toi nousee niin hitaasti. Toi Lare. Eiku! Eikö sulla on vaan yksi lare? No niin. Tähän kusahti sitten siihen. Mieti tätä positiivisesti. Mitä positiivista tässä on? Tässä ei oo mitään positiivista. Mut ihan näillä näppäimillä tullaan rypälöimään. Ja siinä on puu. Mä oon niin locked in, mä en aio katsoa taakseni kertaakaan. Oliko se pallo päälle? No niin, nyt mä oon ainakin kokattu. Oh my god, rukiini. Okei.
Pick up. Sit mennään. Johonkin suuntaan, vai? Sä et päässyt sitä yhtään. Sä kusit siihen, kun ne hatterit raiskas. Mitä mä voin tehdä asialle, että mut gangbangätään? Sanot, että sulla on pippeliä, että sulle pimppiä. Häh? Miten? Tää liittyy mihinkään! Nyt se on nopea. Älä, I'm just a baby. Millä perusteella Hemuli on homo? No kun se kerää niitä vitun kukkia, niitä vitun verosia. Se on, ei se oo mitenkään homo. Jaha, toi on kyllä aika homo, et sä yllätät tolleen. Tämmönen. Vitun kivi. Muumitalo, let's go. Otetaan tää. Hei! Hei! Äijä voitti brutaalit vaikea. Älä joksait, sä tuut sieltä! Vitun mörkylä. Tässä sano sitä mörkylää! Nyt mennään, nyt mennään, nyt mennään, nyt mennään! Yes! Toi oli ihan sairaan hyvä rani. Nyt venaa. Koko peli läpi. Pelityyppi tulvamoodi. Mikä? Mitä? Mikä tää kuva? Mitä Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Niin, nimetäkään. Turpa kiinni, saatana purri. Onks se Alena se? Jep. Onks toi nipsuu? On kai. Oh fuck, mikä vittu siinä on? Mitä tässä niinku pitää tehdä? Ei kun niin, tiettiin jotain. No tää ei oo läheskään yhtä niinku pelottavaa. Mä en tiedä mikä on indeksi. Joku tappi. Vai mikä toi on? Perkele. Se on, Hei. Mikä vittu toi on? Indeksi. Mikä? Tulvaan. Se on dildo! Mitä? Sä menit niin läheltä sitä. Vaan nipsui jo sen indeksin kanssa. Oho. Mitä aika monta? Eteen!